metsästykseen. Minnekin se mies meni? Et kerinä tuohon väliin. Et kerinä. Siinä on se kivi, mikä reunalla voit. Varma. No niin, Nordkapp-tunneli. Ollaan menossa meren alle. Tämä tunneli menee meren alla. Aikamoista alamäkkeä. Ei se tässä videolla näy, mutta tää on ihan hirveetä alamäkkeä. Ja ihan suoraan. Kyllä aika alas tulla, mutta koen tiputaan. Niin. Mä olin mitä? 81. Niin. 7 näkyy tuossa. 2 takaisin ja 5 eteen. Kyllä mennään syvälle. Herranjumala. Onneksi meillä on tämä sukellusvene, että me voi meren alla matkustaa. Rip-korvat. Hyvin tuntuu tuo korvissa, sisäkorvassa, kun ilmanpaine muuttuu. Nyt lähtee nousemaan. Ja puolessa väliä ollaan. Ensin hirveä alamäki puolelle väliin ja nyt on hirveä ylämäki. Tuossa oli yhdellä... Oliko se ensimmäinen tunneli tänne Nordkappiin päin, niin oli aivan saatanan kappea tunneli. Oli sitten yksi norjalainen tuli vasta siihen tunnelin päässä ja väistänyt yhtä hyvää, että peilit päälle. Niin, meille paloo vihreä valo, niin se vaan vittu pyyhältää sieltä. Tämä jäkkä ollaan siis viimeisellä saarella ja Nordkapissa. Kyllä. Nyt on aika jyrkkä ylämäki. Täällä ei mitään kaiteita ole, täällä vähän. Tässä ei oo isoa tiputusta, tässähän tää on ihan tasaista. Jumala on tullut äsken, niin vittu mulla ottaa vatsasta, kun minä pelkkään korkeita paikkoja. Jäikö Nordkappi siis? Ei sinne kielekkeelle. Mene koitteen toiselle puolelle, minä otan kuvaan. Sinne jäi korhonen vittu. Sellainen reissu. That takes you on a journey through the 4 seasons at North Cape. Nyt tosta avantoa. Missään. Pohjois ei pääse. Norjan Nordkap. Joo. Ihan tänään on järkyttävää. Pitää olla ihan tyytyväinen, kun saatu mission periaatteessa complete tänne päin, mutta toisessa suuntaan vasta No, Jaan. No. Mitä meet? Kyllä mä oon tuttu loppujen kyllä. Ihan helvetin. Niin karu kuin karu vaan voi olla. Ei sano tarvita kuvailemaan helppoa. Tää on kyllä. Jotta näkyyskö jo sinisenä mulla näkyy sineltävänä. Sulla näkyy meri, kun minä yritän tuonne ottaa kuvaa, niin näkyy vaan niinku valakusta joka suuntaan. No tossa on puhelimella. Totta kuin. Pikkuhiljaa kotiinpäin. Tää on video. Tää on video, jätkä vaan postaa siitä vittu. Tuolla taustalla Toyota Corolla, jos tänne on selvinnyt, niin kyllä tämä tuolla tuo Passattakin pitäisi selvitä. Ai. Eikö oo aakeita? Parkkipaikka on
Julumet on iso. Sitten lähdetään tosiaan suht varovasti köröttelemään tällä meidän offroad-autolla, millä nyt on pohjoinen aloite. On lunta maassa. Suht vilipasta. Ei ole näkynyt tämmöstä lowridea kellään muulla täällä, että pikkasen korkeata laskeutta. Kamala reitti. Mutta aika mahtava. Ei oo yhden ainutta puutaa. Paljon tässä olisi varmaan 200 kilometriä, niin ei oo yhden ainutta puuta ollut. Ei tähän notiin. Niin. On meillä joku 7 tai 8 koivuklapia mukaan. Täällä on ihan mukavaa, että vähän oikealle liikkaa väestöä, niin pikkasen saattaa tiputtaa. Joo, ei oo mitään kaidetta näissä teissä. Kato mikä paikka on tuossa. Ei oo nuotiopaikkaa. Menipä alaspäin nopeasti. Painovoima vie. Käänny oikealle. Entä jos vittu tehdään silleen, että käännytään vaan vasemmalle ja jäähän sinne asumaan. Ruvetaan kalastamaan turskaa. Myyvään passat ja ostetaan vene. Tullaan. Me tullaan sitten veneellä takaisin Suomeen. Näin me tehdään. Vähän kiertokattakin on. Niin, ehkä joutuu vähän kiertämään. Me tuodaan turskaa tuliaisena. Minkään näköisiä kaiteita ja katohan sen oikealle. Tuolla on saatana syvä rotka. Kaide puuttuu välistä. Saatana. Niin, siitä levähdyspaikka. Niin. Tossa oli risteä, joku on kuollut tuosta. Ihan. Tuossa on vahvistettu, että se on kertaa läpi. Ihan hirveä. Tuosta ei kato kaidepuuta. Joo, rämpää sattuu. Niin. Poikuttaa driftittaa sivulosuus. Joo, katoppa. Vittu sinne, niin sinne mennään. Niin paljon tuuloa, että tuo lintu lentää melkein paikallaan taas. Niinku siellä. Siellä se oli ihan paikalla siellä. Se oli se Huoltsikan jälkeen. Puolelta pelkkää laskua ja puolelta pelkkää nousua. Meren alla. Meren alla mennään. Passat on sukellusvene. Jäi linjautu tikkupassa. Koko ajan perässä jo teolliset. Perässäkin. Niin. Toiset ylittää mereen, myö alitetaan meri. Ai. Se on aika Surströmming filier. Ja näissä vaiheissa. No niin, tässä sitä alla. Vuokkosen poika näyttää mihin sitä on. Löydä vene Surströmming filier. Välipalaa. Välipalainen lähde. Nam. Legendaarista kyllä. Varo sit se räjähtää. Siellä on niin paljon painetta. Lyöt vaan siihen. Kannattaa ehkä siirtyä vähän. Vittu, pelottaa. Lyö. Siinä on aukki. Niin. Tän painettu ulos. Ei vittu. Milloin kannassa. Noin ikkäästi Surströmming. Haissuuko se vielä se? Vielä haista. Et oo haisees vielä. Et oo haise millekään. Onko meitä kuseet? Mikä sulle tuli? Tuntuu, että happi katosi. Se ajatus siitä. Se on happi katosi. Tää nautti. Hyi vittu! Kuva ja ei tässä
tässä ole mitään ongelmaa. Tulehan nautiskelemaan. Me kuvan tieltä. No niin. Ei pysty Nyt tulehan. En pysty. Tulehan nauttimaan tästä ruottalaista herraa. Se ajatus vaan sulle, ei mikään muu. Tästä on video ottaa. Ja kun sä käsissä, niin täältä valottaa. Ai että on hyvä. No niin, tulee. Ei vittu. Haastapa mitä se. Saaditko vaihtuu? Älä vaan sormilles anna tulla sitä. Hyi tuulo tänne. Se piti kuvaa ottaa eikä okset. Menepä se tuulo, se hajoaa joka puolella. No niin. Tuo maistelemaan miltä se maistuu. Oot se ihan tosissaan. Ihan hyvä näköistä kalafilettä tää puitettu tää sun puukko siellä. Joo, se pitää heittää roskita, jotta vittu. Tuo on oikein hyvä näköistä filettä. Tää on ihan... Tuo istu tuon viereen. En tule. Tule. En pysty. Tuota pitää pikkuinen slice tästä. Otetaan kepaperi kaksi kupisen kumpi tulee syö, niin ottaa. En minä tule ota sitä. Enkä tule nyt. Vois olla leikata. Tuo hajuu. Ota siitä se avattu kalja sit, jos se toinen on kiinni. Me en tule sitä pöyttää lähellekään. Otetaan pikkuinen purraa sitten, jos on muuta, niin tule lähdössä ottamaan tästä ensin. Mulla on zoomilla. Eikö tuu lähdössä? Siitä videosta ei tuu mitään, kun mä en pysty... En tuu lähemmä ennen. Noniin. Varoitte tuu vaatteille. Mitä? Oksennus vai? Ei, kun se hajuu. Tuolla Sä oot varmaan ainut ihminen koko maailmassa, joka pystyy tuohon niinku yökkeilemättä. Tuo sekin maistaa. En tule. Ei. Suuströmmiä ruottalaittaa. Hyi vittu, kun se haissoo tänne asti. Hyi helvetti. Arva haissooko sun henki tänä yönä, kun höngit. Ota mä voin sulle. Joo, elä. Ei, ihan... Oh yeah. Suuström selätetty. Semmoista settiä. Tämä vittu hullu syöpi tuota ihan... Mä kävin oksentamassa. Täällä tänne ois vielä. Suuströmming. Selitäpä nyt mulle mikä se hapanen tuo on. Siis... Sehän on käynyt se on käynyttä kalla. Niinku se kala omat jotti... bakteerit on mädättänyt sen kalaa. Siis se on mädäntäkalla. Mitä? Niin, se on se mätähaju, mikä... Siis se haissoo ruumiille. Niin kuin jos ihminen jossain mädäntyy tuolla soistikolla, niin se haissoo suurin piirtein samalla.
Se bakteerihan siinä on, just se mätänemisprosessi. Vittu, sä oot kyllä kilon syvä jotain sokeria, että sun henki ei haise autossa tuolle yöllä. Se muutenkin kun nukut koko yö minnun päin. Meikä voi nukkua makkuupussissa tuossa auton katolla vaikka sitten. Joo. Tähän olisi jotain varkkipaikka sille. Se pitää pestä se puukka. Eikä se oo tuolla. Kauan se jättää kivennäisvettä tai jotain. Onhan sitä siinä. Sellainen. Laittaa tuo pakettisti. Haju on vähän semmonen. Otahan se muovipussi, niin lähettää ajelemaan. Me kyllä oksasi joko haista. Joo, se on ihan hyvä. Se lähtee imemään aika hyvin, kato kun sitten laittaa tuo. Sä ehkä tiedätkin sen, joskus löydät rakkauden. Elät niin haaveillen, onnen sen tuntien. Elon pyörteissä on vauhti niin mahdoton. Aina rakkauskaan niissä kestä ei. Kun me tultiin tuolta, jatketaan tuonne. Elikkä tähän nyt tultiin se reilu 200 kilsaa eestaus. Joo. Suuntassa oli se parista jotain. Niin suuntassa oli 200, niin. Joo. No sitten lähdetään jatkaa kohti. Eikö täällä oikeesti kauppaa? Suomen rajaa ja tuossa olisi kilometrit. Parisen tuntia, vähän vai? Tuossa on Puoltamo tuossa. Alle 100 kilometriä Suomen puolelle olemme vielä Norjassa. Ja olemme laskeutuneet tänne vesistön rajamaille, kuten huomattaa mitenkään korkeat vuoret on tuossa ja paljon vettä tässä vasemmalla. Ja hyvin nätisti oikealta puolta autoa säästöiden renkaiden takia ajettu, että mahdollisesti jopa päästäisiin ihan kotihuudeille. Toivottavasti. Tuossa on seuraava paikka, missä käydään, jossa toivottavasti edelleen on jonkinnäköinen kauppa. Sillä on kylläkin liikenneympyrä, niin voisi olettaa kovasti ainakin jokunen liike sillä on. Kerta siellä on liikenneympyrä, niin se on iso meistä. 6,5 kilometriä kohteeseen. Saa nähdä mitä löytyy. Ja siitä lähtee sitten suora tie Suomeen. Kyllä. Siellä näkyy vasemmalla vaikka melkein näköistä. On tasaista vuorten välissä. On. Siinä on huomattu täälläkin, että vesi on kyllä hyvin matalalla, että siellä välikössä. Tässä kun on tää matala auto, niin aina ottaa tuosta sydänkurkkuun, kun on vähän isompi töissä. Kyllä. Tämmönen retkeilyauto. Tämmönen perhemoduuli, että tää nyt Sukellusvene. Kyllä, kaikiksi menee. 8 kilometriä V-allekin painettiin menemään tuonne Notkampiin, mitä on? Niin. Mutta kohta toivottavasti päästään herkkujen ääreen. Tuo Suuströmiin joitakin näytti ja joitakin ei. Mikillä vatsa täynnä märätä kallaa. Ai Ja minä oksentelin kaiken pihalla. Ei siis en niitä kaloja, koska en pysty syömään, mutta kaiken muun mitä vatsalaukussa oli, niin sitä hajusta. Niin. Taas on ikään onnelleen täällä. Niin. Oli se mielenkiintoinen vähintään alkukokemus. Mätää kalaa. Kuolluttaa menetettä kalaa. Harvemmin sitä elävää kalaa kanssa. Ei oo vielä tullut syötyä. Vaikka mitään sen, se on jäänyt välistä. Raakaa kalaa kyllä sitten sushia ja muuta vastaavaa, sitä on tullut paljonkin syötyä, mutta tuommoista merääntynyttä kalaa ei oo vielä tähän arsenaaliin. Mutta nyt aloitettu tarasti routuun, sekin on maistettu. Ja haistettu ennen kaikkea. Joo, se on kyllä. Mä olin tommosia röyhtäyksiä, tulee tuolta alempaan ja tullut semmoinen kuolleen merääntynyt kalana. Moluun jälleen sun. Oi että. Sitten lähdetään jatkaa matkaa kaupan jälkeen. Siinä pienettä evästä Joonaksella messissä. Mitä sulla on? Kannu.
Tai kuin tomaatti. Niin. No. Ja hyvä. Puolokanna periaatteessa. Ihan hyvä kana suosturemin jälkeen. No varmaan. Ja kakkarapu salaatti. Sehän oli joo. Ville Lisukkela tulee tänään iltanuotio. Joo, käytiin pikku iltapiknik-ostokset sieltä ja sitten oli sitä tuossa välimatkalla, kun oli se yksi, missä hodarit otettiin ja siellä oli sitä parempaa makkaraa, mitä nyt silloin oli vain yksi kappale eikä otettu siis ollenkaan, niin nyt tuolla oli kaupassa sitä, niin otettiin sitä. Tasapuolisuuden merkeissä niin otettiin samanlaiset makkarat. Kyllä. Samanlaiset kyrsit. Ja itellä teki 100 kruunua vähän vajaa ostokset ja joku 10 euron paikkeilla olisi. Niin, suurin piirtein. Mulla oli 15 euroa. Kuulostaa paljon, että mulla teki 100 ostokset. Niin. Ei paha. Jees. 87 kilometriä, vähän vajaa ehkä. Tuo on se rajan takainen paikka, minkä me mennään. Ja sinne siis matka jatkuu. Vielä ollaan Norjassa toistaiseksi. Joo, käytiin tuossa viimeinen kauppareissu tälle Norjan puolta, että mä kruunuja vähemmästä. Ja tästä enää 18 kilsaa Suomeen. Ei oo paha enää ja paha. Sitten pääsee iltanuotiolle herkkujen ääreen. Tuossa kaupassa kävin jo tuossa englanniksi ja netisti haastelin perinteisesti ja siinä sitten luki, että eivät jotenkin käsittele käteistä ryöstelyjen takia. Semmoista oli semmoinen kuin policy informationit ja me, että ottaako hän käteistä vastaan englanniksi ja hän sitten, että joo, hän kyllä nakastaa käteistä. I love cash. Tähän Palokansalle nähdään ajan. No niin, tästä me jatketaan seuraavan video tuosta rajaylityksestä. Eräjurmailua parhaimmillaan. Makkaranpaistoa. Nuri. Iltanuotiolla. Täällä keskellä ei mitään. Mitä on tossa? Sitten. Luonnonhelmassa välipala, ai että. Grillimakkaraa. Oliko se mitä se ruskea makkara? Mitä? Se ruskea makkaran nimi? Joku burgermakkara. Burger sausage. Tässä nyt lammasmakkaraa maistiin seuraavaksi. Katsotaan miltä maistuu. Varmaan kyllä jees, mä veikkaisin. Tälleen nälkäisenä varsinkin. The next morning. Huomenta. Hyvin nukuttu yön jälkeen tässä. Näitä laittamaan hattaa. Hyvin nukuttu yön jälkeen ja tuo makupussi suosittelen. Kyllä oli ihan erilaista nukkua. Ei ole kyllä missään hyvää. Joo, minä olen suositellut sitä ihan ensimmäisestä illasta lähtien. Tällä viimeisenä iltana melkein en soittaa sen. Niin. Lunta kuitenkin sataa tuolla ulkona, ollaan menossa Ivalova Inari on ensin, joku 10-15 kilassa. Joo, sinne mennään ja kahvilla käydään ja tankattaa. Ehkä jotain pientä palasta. Voi vissiin tuvataan lumisää ja sitten pois Karolina. Niin, me tuodaan kaikki kylmyys ja lumi sinne. Me on jo totuttu sinne. Niin. Ei tunnu missään enää. On käyty nurkkapissa, niin siellä... Pohjoisenkin sitten. Niin. Napapiirin sankarit. Hästäkin on taas taattu. Joo, puuttuu vasta digiboksi nyt. Sitä ei... Niin. No siis sitä ei kyllä lähte eteenpäin. No sitä ei kyllä lähde eteenpäin. Juuan peikan kodista varmaan lähte. Joo. Joo, kahvit messyy. Tarkoitus oli syödä. Täällähän olisi ollut tosi hyvän näköisiä
Herkkuja. 1499 ja Inarin ravintolassa olisi syöty, mutta kun ei ollut. Siellä Lapin jääkällä kun oli näitä kuukkeli-nimisiä lintuja, niin niihin näköjään jäätiin kiinni, kun kuukkeli tultiin taas. Täällä on aika vilipösen näköistä kuin lunta maassa, mutta on lupa vähemmän renkaat. Tulin syömään. Pystyy tankkaamaan puffat tai ilmahattuahan sitä syödään. Ilman kaalapuuta. Mut herkkuja on monenlaista. Siellä oli leipäjuustoa, oli ja lasagne ja pihvi. Poropihvi. Ei huono. Tuossa syömään ja herkutellaan. Täynnä. Olipa hyvä ruoka. Oli. Se on vaan puffa-ongelma, kun sitten tullut syötty vähän liikaa. Joo, ihan liikaa tuli. Voi sanoa kyllä, että on ainakin koko rahan edestä syönyt. Ja toi oli ihan mukava ostoskeskus tai shopping centre Kuukkeli. Mitäs siinä muuta oli? Hyviä ostoksia, siellä oli kaikennäköistä paikka, mikä se on. Joo, just tulijastavaraa ja niin, kaikkea matkamuistoja. Tosi siistiä juttuja oli. Niitä nyt on kyllä osteltu tässä vajalla parilla salalla, niin niitä riittää. On kyllä. Nyt kun ei oo syönyt parin päivää sille niin kuin näin tukevasti ainakaan. Niin nyt säännöllisesti. Joo, eikä todellakaan säännöllisesti. Ja nyt aamupäivästä tai itse asiassa päivä on niin tankko on vaan kerralla tämmössä ähkyy itsensä, niin tuntuu taju lähtee. Joo, silloin työaikaa tasainen on, että se viekin, sillä teki 3 putkea, mulla 7 ruokkoa päivässä oli, niin siihen näin, että nyt kerrallaan rykästään täytyy, niin se jälleen. Niin. Jaksamaan. Tai no, ei tässä kun istuskella ja joo. Mä veikkaan, että loppupäivän saattaa kyllä jaksaa tällä safkalla, että on sen verran tukeva oli kyllä. Niin on ollut, että ihan ehkä ei maratonille lähtisi juoksemaan. Joo, ei. En ehkä lähtisi nyt tunturille kävelemään. En lähtisi ennen Ylläksen 15 kilsan lenkkiä kiertämään. Mut joo, seuraava etappi taitaa olla Sodankylä. Sinne siis. Pikkasenko tulee lunta. Mä voiman voittamattoman. Olet kaikkeni sä silloinkin. Kyllä on maisemat kohdillaan tässä. Vähän erilaista kuin Lapissa, mutta suo-tyyppinen. Olihan näitäkin sillä jänkellä, mutta tässä oli itärajan myötäisesti tulossa Pohjois-Karjalaa kohti. Pysähdyttiin näihin maisemien välissä. Saavumme Rukalle. Täällä Riepinkin siis mennään etelään päin. Aika hyvän näköistä hyppyriä siellä oikealla sitten oli nyt talvea odottamassa. Aikamoista. Oletko koskaan käynyt laskettelemassa? En oo laskettelemassakaan. Oon käynyt muuta siellä. Mä oon käynyt laskettelemassa. Joo. Musta siis oli Rukalla, missä käytiin kaverin porukalla ja 4 henkeä meni, 3 tuli loukkaantuneella takaisin, että itse oli yksi loukkaantunut. Hauska reissu on ensimmäinen tavalla. Päällä sitten. No niin. Vähän perinteisemmän herkun makua. Tässä ollaan Sopspakunnassa. Kuusamo AVC. Tankataan ja jatketaan matkaa. Onko se maullaan? Karpalo rosmariini, aika erikoisen makuun. Ihan kyllä tätä juoppi. Tää on vähän tämmönen makustelu
juttu. Käytiin tuossa Absvilla tankkaamassa sekä meitä että autoa. Ja matka kohti Kajaania alkoi. 2.30 on Kajaani. Vähän risaat. 2.34. Siitä se 135 niin juttua. About 140 niin että... No niin. Tarjan hovista käytiin vähän energiaa hakemassa. Ehkä kahvetta ja... Kuskille poveria. Joo. Löpöä. Minä en juo ennen tähän aikaan kahvia. Palavottaa sitten. Meikälä ei vaikka se... Moni tulee niinku pääntyyn. No se on kyllä huomattu. Näetkö minut tuntuu, että heti kun pää laittaa tyynny, niin saman tien huntapalloa. Jop. Ei niinku tuo joku lahja oikeesti. Ei tarvii monta tuntia unta pyörittää, että tulisiko se? Niin, niinku meikäläinen. Joo. Lopultakin on kiinni. Niin. Paljon me laskettiin nyt, kun tuosta tänään lähdettiin aamulla ajelemaan, niin tälle päivälle tullaan ajoja, niin... Oliko 9,5? 9,5 kilsaa, niin... Joo, vajaa 1000 kilometriä. Periaatteessa yhdeltä istumaan tai syömissä, mutta kaiken välissä. Joo, kahdesti käytiin syömässä ja... Otahan Kemijärvellä pysäyttiin, tässä pysäyttiin ja... Olisiko joku 5 stoppia tehty? Suurin piirtein. Näille kilometriöissä oli sitä kilometriä. Joo. Sitten jos mietit, että jotkut, jotka esimerkiksi rekkaa ajan työkseen, niin kaikki respekti heille, että tosi vaativa duuni, että kuvitella, että 10 tuntia. Ei kyllä. Monessa mä herättiin sitten? Joo, minä heräsin tunti aikaisemmin sinne. Minä heräsin 10:08. Minä heräsin tunnin. Ja saman tien muistaakseni kun heräsin, ottasin kamaat laitan taakse ja melkein heti lähtee. Joo, aika lailla ihan varmaan siinä 5 minuutin sisään sinun heräsin. No, se oli ensimmäisenä. Joo. Siitäpä on nyt tänne ajan varovasti, kun tuossa on ollut hirviä tien varrella. Niin... Joo, keskityt on tosiaan liikenteessä. Niin, kyllä. Sitten alkaa pimeä alue. Niin, mä ehtuu sillä. Jadi Kajaanissa. Kajaanissa olemme jälleen ja tästä kohti Juukaa ei oo enää pitkä matka enää. Se pysäyttää vielä rekkaat pikaisesti tarkistamaan, että miltä ne saattaisi näyttää. Sen verran tuttua meistä, että ei enää tässä vaiheessa tarvitse navigaattoria ja se olisi 135 kilometriä Apattiaralla Juukaa yllättäen Nurmeksessa ja pikaisesti Poropaleen. Joo, näin me tehdään. Ei oo paha enää. Ei oo paha. Mutta huokasta vasta sitten kun ollaan pihassa. Joo, kyllä sitten vasta kun päätyynys. Sit saa huokasta, Niin. Sweet little words made for silence, not so young, heart for love, not hard.